kissan karva maton alla. Pöydällä kana puoliksi syöty, ei kai lasta vaan ole lyöty. Niin on huolimatonta, kirjataan kohtia monta. On niin levotonta, joten kirjaamme kohtia monta. Piirretäpäs verkosto kartta, merkataan joka Iisakki ja Martta. Vaikka kenestäkään kuitenkaan ole lasta hoitamaan, joten sijoitetaan laitokseen lapsen edun mukaiseen. Ulapa loopa laitas kunta kertoimensa sai. On makaronilootakin väärin tehty, johan on aikoihin eletty. Tämä herättää suuren huolen, pelastuuko lapsia tarpeeksi ennen kuin kuolen. Ei ole rahaa avohuoltoon, päätään pyrittää sossu. Paitsi jos isälle maistuu kossu, juomista tuemme. Kyllä, siihen ei huolemme yllä, on lapsi sairas ja äiti väsyy. Tähän on sijoitukselle loistava syy. Joten sijoitetaan laitokseen lapsen edun mukaiseen. Ulapa loopa laitas kunta kertoi. On makaronilootakin väärin tehty, johan on aikoihin eletty. Tämä herättää suuren huolen, pelastuuko lapsia tarpeeksi ennen kuin kuolen. Ai, kotiinko apua? Ei sellaiseen löydy mitään apua. Mitä se äiti nyt hermostuu? Tässä menee aivan sossulla, mut ronsuu. Niin kovasti halusin olla tärkeä, vaikkei tässä ole mitään järkeä. Verorahoilla hulluus maksetaan, kauankohan tätä vielä jaksetaan. On niin levotonta, mahotonta, turvatonta ja kivutonta tehdä nää jutut. Jahas, taas tuli virka-aika päätöksen. Ettei kai se auta kun... Joten sijoitetaan laitokseen, lapsen edun mukaiseen. On makaronilootakin väärin tehty, johan on aikoihin eletty. Tämä herättää suuren huolen, pelastuuko lapsia tarvitsen.